Moi. Moi. Moi Jenna. Mä oon Ronja. Ja meillä on uusi blogi. Tai siis, että me laitetaan sinne videoita ja... Niin. Kuvia. Niin. Jotain tylsää. Okei, kyllä kantas. Niin. Kaikkea hauskaa. Joo, kaikkea hauskaa. Bulgariasta tulee kans Niin. kesällä 2014. Ja muutenkin ihan normijutuista. Ja Kaikkea. ehkä jotain... Joo, jotain musiikkia. Toikin. Ja jotain Niin. Tai... Ehkä mitä vaan. Koska Jotain. kun mä näytän täältä, kun mä meikkaan. Jotain jännää. Niin. Tosi kivaa. Ja sit meitä ei kiinnosta, jos joku tulee sanoa jotain... Niin, koska Ei se vaan kiinnosta. ei vaan kiinnosta, jos joku tulee sanoa Paitsi jos jotain. eräs tulee sanoa, niin sitten... Ne on se yksi ihminen, joka toivottavasti ei tuu kommaa ja toivottavasti ei edes kato, koska, Ja toivottavasti sitä ei edes kiinnosta. koska meitä ei kiinnosta hänen asiansa. Mm-mm. Anyway. But anyway. Tämä oli siksi näin lyhyt, koska ei jaksa tehdä pidempään. Niin. Ja moikka! Moikka!